Etkö sinä muka jaksaa? Anna hopeanuolen levätä vähän. Olen 10 päivää. Uusien tulokkaiden on huolehdittava siitä, että kaikki saavat. Onko se välttämätöntä? Cross. Minä hopeanuolta. Mehän etsimme koiria, jotka ovat valmiita t***maan. Niin, miksi sinä sitä kysyt? Vuorilla ei voi olla montaa koiraa. Miksi me sieltä etsimme? Ei minun tarvitse selitellä sinulle. Se on kaupunki. Mutta mikä kaupunki? Kaupungin nimi on Kohu. Sieltä löytyy koiria, jotka ovat valmiita maan. Tiedän sen, koska olen syntynyt ja kasvanut siellä. Punainen tiikeri on niistä vanhin, mustalla tiikerillä on vain yksi ja kolmannen nimi on Harmaa tiikeri. Me tulimme tänne vartavasten niiden takia. Me te pysytte sivussa, Mutta Cross! Olisipa kuitenkin hauska se moskoira. Pystytkö sinä? Tietenkin pystyn. Nyt olen levännyt tarpeeksi. Minun täytyy sitä pentua, joka pelasti minun henkeni.